Laita se lukkaan. Eikä ne rokot kiusata pääsin takaisin. Mitä? Mitä kuvattavaa siinä on, että mä vaihdan vaatteita? Reko, kato ylös. Kenen kengät siellä on? Kuka se nyt pisti? Kumpi? Ei no ollut minä! Nyt en ollut minä! Toi ei ollut yhtään hauskaa. Yhtään! Sen mä vielä kestän, että sä et tuonne alas pelastat, mutta vittu te vilotte mun avaruuden. Mitä minä siinä? Ja senkin vielä, että sä pistät mun kypärän sun päässä, niin sen mä vielä. No se kypärä on ollut sun päässä jo, että... Ja mun päässä ja Janin päässä. Niin, se oli vielä väärinpäin se kypärä. Ai, patsinen keinat lähtee.